Niin. Mut siis semmonen, että niinku, mä en oikein tarkkaan tiedä, että mikä se on se asia, mitä mä siinä niinku mietin. Niin. Et Pelkäät siihen, että siitä ei tuu sinun näköinen. niinku, jotenkin silleen, niinku, niinku, no se nyt on ainakin yksi aika semmonen, että niinku, entä jos niinku, ihmisiä ei, siis se, niinku, se tavallaan, niinku, että niinku se, että eihän kaikki niinku, tietenkään kiinnosta, se nyt on fakta. Mut niinku, mieli jotenkin taistelee sellaisten asioiden kanssa, niinku se, että se ei niinku, tuntuu, että se ei paina niinku, tarpeeksi vaakakupissa, että jotkut ihmiset vois oikeasti niinku, tykätä silleen siitä niinku, ja saada meistä jotain irti silleen, niinku, ja niinku, oppia jotain niinku, silleen, ja just se esimerkin niinku, voima, sen minä unohan liian usein silleen, että mikä tässä on se pointti, että näytetään niinku, esimerkkiä niinku me halutaan vain yksinkertaisesti näyttää esimerkkiä just, että niinku, et meidän versio niinku, semmosesta niinku, ja sellaisesta elämästä, minkälaisena niinku myö nähdään niinku sen olevan niinku parhaimmillaan niinku yksinkertaisesti. Niinpä. Niin jotenkin niinku joku siinä silti niinku kaihertaa ja mä en oikein tiedä mikä se on. Sitä pitää tehdä itselleen eikä kenellekään muulle. Se on se juttu. Niin. Jos siinä yhtään niinku tekee kellekään muulle sitä, niin niin, koska en mie niinku, se siis se ei oo se ongelma, koska mie niinku nimenomaan mie en halua tehdä sitä kenellekään muulle. Ja se niinku mulle se ei oo mikään juttu, että sitä pitäisi niinku tätä meidän juttua pitäisi niinku jotenkin mainostaa ja jakaa Facebookissa kauheasti ja silleen niinku. Niinku, et se ei oo se pointti. Et se on vaan plussa siinä, et jos joku niinku löytää sen ja että oi vittu vähän siistiä niinku silleen. Mut joku silti on joku juttu, mitä mä en ymmärrä, niinku, että mikä siinä niinku kaihertaa silleen. Niinku, onkohan se joku pelko sit johonkin, niinku, joku pelkohan se varmaan on. Mut sitten tämä on mahtava homma. Niin onkin, ja niin kuin just äsken sanoit, niin kyllä me kasvetaan siihen. Niin. Ja just näitä asioita käsittelemällä. Siis on mahtavaa, että pääsee tällaisten asioiden äärelle niin tämän myötä. Niin, että kyllä siihen kasvaa ja siihen tottuu. Se vaan on niin outoa niin kuin nyt yhtäkkiä ruveta sille kuvaamaan jotain itseään niin kuin, ja laittaa se vielä johonkin niin kuin näkyville sille. Niin kuin. Sitä minä varmaan pelkään jotenkin, että ihmiset luulee, että siinä on niinku, että siinä on se pointti just, että niinku, että me halutaan niinku jollain tavalla huomioon niinku, tai niinku jotain julkisuutta tai jotain sellaista, niin sitä minä varmaan jotenkin niinku ahistelen. Niinpä. Koska niinku, mut mitäs minä sitä ahistelen? Mutta aina on niitä ihmisiä, ketkä luulee niin. Niin on, aina se on niitä ihan fakta. Ihmisiä, ketkä ei luule niin. Niinpä. Niinku. Ja se on muuten ihan helvetin vaikeeta opetella olemaan tässä kamerassa silleen, ettei kattele vittu koko ajan itsensä kuvaa tosta ruudulta. Siis minä katson koko ajan itteni kuvaa, niin kuin hölmöt se näyttää siinä niin kuin lopputuloksessa. Minä olen katsonut jo monta kertaa, että se näyttää ihan sairaan tyhmältä, kun katsoo jälkikäteen näitä videoita. Taas minä tein sen. Ei välttämättä. Siis onhan se kamera luonnollinen osa siinä. Onhan se luonnollista, että siinä välillä vilkaiset kuvat siihen oikeaan suuntaan. Niin siis se on totta, mutta silloinhan minä voisin katsoa vasta kokonaisuutta siinä kuvassa. Taikka sitten jos minä tuijotan tonne, niin silloinhan minä katon kameraa. Niin ei sillä, että minä katon itteeni. Kato nyt. Silleen kato, jos minä katon tälleen itteeni. Niin on minun tyhmän näköistä, kun näyttää, että minä katon johonkin ihan muualle. Niin, mutta kyllä sen huomaa. Siis kyllä niin paljon nykyään ihmiset kuvaa itseään, että kyllä sen huomaa siitä, milloin ne katsoo itseänsä. Ja se on ihan ok. Niin. Että ne välillä vilkaisee itteensä. Joo, mutta minä katon ihan liian usein, se on se pointti. Siis silleen, että se niinku häiritsee minun itteeni, mutta eiköhän sekin niinku lähe sitten pois. Ja varmaan tää auttaa monella tavalla niinku hyväksymään itsensä niinku ulkoisestikin. Niinku. Totta. Siis suorin peilihän tää nyt on omasta iteestä omalle itelle. Kattoo itseään vittu videolta. Niin, helppohan siinä on, kun sulla on aurinkolasit päässä. Pitäisikö minkin laittaa?